No niin, terve täällä kaikille. Mun nimi on Tantsiro. Ja kuten näette, niin raavi taas jatkuu, eli VR3D21. No joo. Aha, tällä viikolla ei ole mitään. Nothing skill too late. Rocket. Let's do it. Mitä tapahtuu? Ja mulla on tämmönen lista, mitä on WrestleManiassa. Melkein varmaan kaikki matsit, en ole varma. Under the Influence, Shane McMahon. Ei helvet. Oliks täällä Shane McMahon täällä mun listassa? Täällä oli Shane McMahon vs Mustafa Ali. No sen voi korjata. Laitetaan vaikka Kurt Hawkins vs Mustafa Ali. Batista. Roman Reigns. Of the Boil. Carl Anderson. Dennis Knight JP. Also John Moxley. Dennis Knight Rowan. Best in the summer. It's impossible. Come on! Eikö Apollo vielä tullut? Eikö Apollo vielä tullut? En ole varma. Toivottavasti. Nyt täällä on yksi WrestleMania-matsi. Näkyykö se täällä? Joo. Drew McIntyre vs Apollo United States Champion. Kyllä. Mutta mikä jos sä katsot nyt tätä videoa, mä lupaan yhden asian. Mä pelaan Apollolla ja mun lupaan voitto tulee. Hei, mikä mä lupaan? Mä lupaan mikä. Et sulle voitto tulee. Jos ei voittoa tuonne, mä lupaan, sä saat koulussa tappaa mut. Ryan Carter. Oh shit. Ryan Carter vs Sin Cara. Mitäs täällä oli muita? Matt Bloom vs Daniel Bryan. Neville vs Christian. Sitten täällä on lisää. Gold Slayers vs Bludgeon Brothers. Eli minä ja Kolberkki haastetaan Bludgeon Brothers Raw Tag Team Championeista. Sitten täällä on Dolph Ziggler vs Andrade. Joo. Sitten täällä on joo, tossa on toi. Sitten täällä on AOP vs Rey Mysterio ja Randy Orton. Sitten täällä on Kane vs Enzo Amore. Sitten täällä on Batista vs John Cena. Joo. Siinä on se mun lista, mitä ainakin tulee tapahtumaan. Minä tulen nyt. Joku oli täällä vielä yksi.
Ryan Carter vs toi Seth Rollins. Oh shit. Mulla on 2 matsia WrestleManiassa. Ryan Carter, is that you? The last time we met you ended you starting the lights this time to different. Toi Sin Cara meinas tehdä Goldbergille jotain, mut sieltä tulee heti suoraan toi powerpommi. Älä yritä Sin Cara. Älä yritä vaan tee. Ja kuristus. Tähän The Fiend ei voinut mitään. The Fiend ei oo muuten vieläkään tullut niinku takaisin. Mitenköhän se keksii? Tarvitsin sitten niinku mulle. Koska mähän se voiti. Musta tuntuu, että tää se juttu ei ollut vielä siinä. Musta tuntuu, että siitä tyypistä The Fiendistä voi tulla mun pahin vihollinen. Mä uskoisin niin. Mä haluan nyt sut tuohon pöydän. Pöytää päin. Boom! Tuoli lähti vaan rikki. Mä menen kehä. Ja sitten ei kun takas. Joo, hyppää vaan. Sä tiedät mut, Sin Cara. Sä tiedät mut. Miettikääpä, jos oikein se VV:n tuli semmonen tyyppi, mikä on Ryan Carter. Sit se on ihan saman näköinen kuin tää. Mitkääpä semmonen. Oi, kickflippi. Nyt lähtee. Sin Cara, onks viimeisiä sanoja? Ei näköjään. Oi! Tai sitten ei mennyt. Ui saaki, se veti muut siihen pöydän päälle. Ei saakeli. Goldberg tulee. Naruista. Oi voi. Mut vedettiin sitten pöydästä läpi. Selvä. Juokse. Eka kerta, että mut vedetään pöydästä läpi. Ei ihan lähtenyt. Boom! Boom! Sakkelin Sin Cara. That is one. Ui. One. This is one. Boom! No. Mitäs tähän tuut sano? Sin Cara Karasin. Cycling. Ja Sharpshooter. Sin Cara, sinä ei voida yhtä mitään. Ali tulee ja hoitaa sinua. Okei. Hoitanko mä tätä? Musta tuntuu,
että Sin-Cara pääsee pois tästä tilanteesta. Tai sit se taputtaa. Jompikumpi. Kumpi ja kampi. Jompikumpi. Ja Sin-Cara pääsee pois. Oh! Siitä Sin-Cara. Siis varmaan toi Sin-Cara luuli, että mä teen ihan perus powerpammi. Mut mitä sieltä tulee? Diditsi! Goldberg. Varo. Kun sä otit ton tuolin, oliko sulla mitään Kimurallak tuli? Onko sulla mitään taka-ajatuksia? Miksi toi pöytä tärähti? Tiedän, mä en edes osannut siihen, miksi se piti sen äänen. I don't know. Mua pyörtää. Se oli niin kova isku, et mua oikein pyörtää. Ai saakeli mun perse. Onko se mun Pepa tohon tuoliin? Ui, Stunner! You are never win me. Kyllä toimi. Toimi. Nyt. Tuossa on toi row breakki. Mä haluan nostaa ton jalan sillä, että yksi jalka nousee ilmaan. Noni. Onko silti? On toi silti. Noni. Row break. Enkä mä oo siltikään muutenkaan voittanut kyllä. Meni jalka pois. Boom! 1, 2. I'm done. Dun. Tiri. Jumalau. Ja. Ryan Gardnerilla oli itse asiassa Kami facial damage. Meeting Rake Maverick. Hey Pixel, don't you feel small people that like me? I think great. Rankarittelee Sin-Cara. Tehty. Miksi Terrakuudestaan? Ei. Nice. Jos jostain minkä ilmoituksen näitte tämä Castle Grass. Tuli siitäkin tulla video. Mä voin siitä selittää vähän myöhemmin.
Okei, tää on no disqualification. Let's do it. Tässä voi kestää vähän kauan. Miksi tokihan on pieni? Ei. Niin siis tämän matsin jälkeen lopetellaan tämän video. I'm so sorry. Kyllä tästä matsista kyllä pitkä video tulee. Chris Jericho tulee ja mukana on Booker T. Ja siis Chris Jericho Booker T on tässä pelissä tiimi. Sieltä tulee The Rock. Miksi ne molemmat juoksevat johonkin? Nyt The Rock alkoi kävellä, kun heti sanoi. Elbow grab. Sieltä meinas lähteä, mutta joku isku. Meinas tulee joku lyönti, mutta Terakselta ei sit. Oi. Työnnäskö Terak? Kuritseeko tuomaan coach line. Chris Jericho mennessä lyödä, mutta Tera kesti. Tera oikein näyttää tänne sieltä. Ei ole lähtenyt samoin grab. Come on. Oi, elbow. Pokeriti, miksi pidät mun niitä pankkia? Terak lähtee kehästä pois. Ja sieltä tullaan takaisin. Hurricanrannalla. Oi. One. The Rock ja Booker T on kyllä vanhat pahimmat viholliset, mutta ei se mitään haittaa.
puhuin sitten tästä oikeasta VVstä äsken, että ne on kyllä tässä pelissä mitään pahimpia vihollisia, että Terrakia toi se TJP on tässä pahimmat. Joku ei ole TJP, vaan se Terrakia. Kun se nyt oli se. Niin, Terrakiasta Sammokseli on tässä pahimmat viholliset kyllä. Oi. Karrampa. Nyt näytetään, että tullaan tänne. Oi voi. Ai. I'm taking the face cam now. Siirretään kohta. Hello everybody. Nyt näytte minut taas jälleen kerran. Ai, kun lähti. Here coming the Great Jericho. Lähteekö Good Breakki? Ei ihan lähtenyt. Mulla luulen, että se tekee sen Good Breakin suoraan. Ei ollut ihan tuli. Nyt se oli ainakin syy. Täytyy noiden molempia kyllä tehdä jotain. Tässä Chrisin täytyy tehdä jotain. Chris hyppää, Chris hyppää, Chris hyppää, Chris hyppää, Chris hyppää, Chris. Jumping Good Breaker Lock. Täällä tuli Jumping Good Breaker, mutta heti suora lukotus. Pääseekö Terrakia irti vai? Ei. Ei voi muuta vaan katsoa. Miksi se muuten Dean Ambrose? Oho. Nyt on vaikka alkoi lyömään. Jos tässä oli ihan perus one-on-one, niin varos se tulee. Eikö tää tullutkaan toi? Nyt se pukertii. Tulee vaan tuulee se. Kyllä se tulee pukertii. Ai. Tuolla selkä. Nope. Toi lähti toi elbow drop, mutta Terrakista. Meinas Terrak niinku lyödä sitä. Ja tässä pelissä on tullut semmonen päivitys, että jos lyö joku toinen tyyppi on tossa kehossa toisella puolella. Jarmotta niinku naruja tossa takana. Niin siinä käy silloin, että se vetää sen
Niinku tällä, että se kaatuu. On kokonaan. Uumassa pleks. Suoraan betonilattiaan. What's next? K-ball. Ja voi. Cody Jericho pääsi pois K-ballista. Ja muu sautti suoraan teräsbetonille. Kuule, Cody, se teräsbetoni oli tuossa matsissa mukana, joten Sleeping Heart. Heart sleep. Heart sleeping. Heart sleeping. Eli sleeping heart. Sleeping heart. No way, this is the sleeping heart. Taputako Chris vai mitä ihmettä se tekee? Ennäkö ei vielä taputa? Where is the Chris Jericho? Chris Jericho. Hän ei taputa. Nyt nousi ylös. Hyvä alku. Todella hyvä alku. Moneybank. Eikö se ole Rey Mysteriolla? Ne on Hurricanrana. Ei tullut. There is no two. There is no two. No to one. Coach line. Pukertii, älä tule. No. Pukertii sit ihan pakko. Melkein. Oletko tullut nostamaan julka? Team Fork. Team Fork. Te nostitte Rockin. The Rock potkii. Niin. Ja Pukertii tarvitsee jonkun saamari. Noin. Ei tullut jalmasta. Miksi se on niinku tälläin? Nyt justiin niinku tollaan, niin pitää se vaan nyrkissä. Mä teen sen tälläin. I don't even know why. I don't even know why. Come on. The Rock lensi katsomaan. Harvo tää Thunderdome. Harmi. Dropkicki lähti. Ja lähteekö valot Jerichoon? Ei lähtenyt valot Jerichoon. Mutta Tornado Delete lähti. Näyttää taas ihan, että lähtee Coopereikki, mutta mikä seuraavaksi? Nyt taas se lähtee Lunkiin. Tossa ne vetää vähän näin ne kädet. Et ne ei lyö ihan niinku sellainen nyrkis, mitä jotenkin tällä. The Rock is jumping coach line. Harvi The Rock ei. No kun Chris Jericho, siis ei pysynyt siinä noin. Sitten näin kun The Rock vetää sen alas siitä. Jep. Orin ton one niin tällään. Koska kyllä tulitsi vetää se onein alas. Meinas sulla on moneybankilla. Meinas sulla on moneybankilla. Mutta ei ihan saa vedettyä moneybankilla.
Turakkia päin. Voi. Nyt lähti. The Rock takaisin ja Kuritserko mukana. Kuritserko alkoi siis tatua niitä. Nyt. Ei, kun lähti elbow grabbi. Elbow grab is coming through. Ja tönästään takaisin suoraan tuoliin. Melko miehen mun erikoisliiton mukaan. Se karali suoraan tuoliin, mutta elbow grab suoraan tuoliin. The Rockin perus. Sartuuteria hommaa siinä. Kamarko. Nyt on täällä laittu. Sitä on muuttu. One, 2, 3, ding. And some more. Don't, Chris Jericho. Tämä on niinku torneidotilitsi, tämä on ihan kuin torneidotilitsi, tuo ihan perustilitsi. Minun täytyy varmaan korjata tilanne. Tuo Apollon suhteen. Miten se voi haastaa Drew McIntyre? No katsotaan. Katsotaan. Play. Nobody won this contest. Miksi tommonen tuli? Siis jos mä painan Simulator Results, niin siinä tulee kyllä yleensä semmonen voittaja. Mä painoin Simulator Results. Joten miten tuli Nobody won this contest? Tuomari. Silmät päähän. Selvä. Tasapeli. Kuitserko pääsee vasta mukaan 3 viikon päästä. Sille kävi jotain. Hei joo, mutta eiköhän tää video on tässä. Kiitos videon. Nähdään ensi videossa semmoista tanssirua kiittää kuittaa. Se on morjeen.